Ja päivää kaikille, tai no hyvää iltaa, koska nyt täällä on jo kello kohta 8, kun mä tänään ahtan illalle. Tosissaan, Summerkaaria taas. Tänään ajatellaan mainoksia pari kappaletta meidän rakkaalla Satsumalla. Sillä muuten, kun mä tänään ahtan, niin Suomen peli on käynnissä se Suomi-Saksa-peli. Taitaa johtaa 2-1 tällä hetkellä, eli peli on siellä yli puolin välin mennyt jo. Ja minun veikkaus oli 2-1, niin se kyllä on mennyt jo pilalle. Ei se 2-1 voi päättyä enää. Pay post order. No maksettaa. Oho, ei oo rahaa. Ei tää ole rahaa tärppä. Ei se sunnu muuten mitään. Vittujen kevää. Sano vaan se juttu siihen nytte. Sähtänä. Ei se puhu mitään, en tiedä miksi. Haista paska. Okei. Jaetaanpa sitten muutama mainos tuohon. Niin, saadaan nyt jotain rahaa, koska viikonloppuun meiltä lähtee vuokrarahaa pois. Edelleenkään ei mulle soittanut kukkaista kaivosta, niin mähän paska homma. Aha. Lähtihän se käyntiin. Mä katsotaan, niinku auto on hajonnut taas. Tuo startti on vielä penemään mennyt paskaksi. Oho. Mä tiedän, kun lähtee liikkeelle, ettei ole lämmennyt aika hiljainen on kyllä tuo. Eikä miksi tämä auto ei pidä oikeastaan mitään äänekkäin nykyään? Tämä on tosi hiljainen tämän Satsuma. Oho, oho, oho. Repöyttää kunnolla. Jaetaan nyt ainakin tuohon ja sen kotitalolle. Niin saadaan muutaman satanen ilmaiseksi ees. Tää on mantaa. Jos Suomi pääsee finaaliin, niin tähän kohtaan pitää mun isken veikkaus. Kanada on vasta, se on varma jo. Kanada, joka menisi alkulohkoon, niin se yhtäkkiä finaalissa. No siinä se selvii, tai nähdä, että voittaa oikeet pelit. Alkulohkolla mitä välillä, kunhan vaan päästi jatkoon just ja just. Kanada menisi tippua niinku. Ihan meni niinku vikakierroksella ja ihan niinku niistä en näis kiinni se homma. Okei. Katsotaan. Jos Suomi menee finaalista, on niinku toisen vuoden uusinta finaali. Mä veikkaan Suomi on finaalissa, mä veikkaan 3-1 Suomelle. 3-1 on minun sama veikkaus kuin 2019 silloin, mikä tuli se voitto viimeksi. Mestaruus. Minun tähti kunnolla kiihtymään auto. Huhhuh. Ja edelleen jokki. Miksi ei oikeasti juhli tällä saatanaa? Mä haluan tappaa ton miehen äkkiä. Suoraan sanottuna niin, haluan että sillä lähtee henki pois. Kuka nyt soittaa? Mun unohi muuten jakkaan ne mainokset tuohon, mutta onneksi se on lyhyt matka juosta tuohon. Haloo, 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 haloo. Oh, oi, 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 nä, missä se kaivoo? Ja just mä opin toisessa päässä, just. Mutta tää on tosi hyvä merkki, koska, niinku tiedätte, niinku soito tulee yhtä aikaa, niin nyt tässä mä oon kotona hetken, niin mä saan monta soittoa, niin päästetään kaivo keikalle, mutta niin he mulla sitä rekkaa tällä, niin se pitää hakea varmaan puolelta jollain muulla. No mutta vihdoinkin alkaa sitä rahaa, tuolla sitten ne latoarotkin, mitkä tuossa ois. Yksi on siinä kaupan risti, onko se ois voinut viiä aikaisemmin, jos mä olisin muistanut silloin, kun mä menin hakemaan Satsuman perhana. Mutta enpä muistanut, niin se on toi jäänyt jakamatta. Mä puhun taas sitten mainoksista, joo. Täällä on Teemo, joka asuu Pielilentäjällä. Eikö tähän mukaan voi? Eikö se on minu? Ai niin, mä haluan omaan nimeksi laittaa on Pielinen. Joo, trollasin tuossa yksi päivä editorilla. Eli meikä on niinku Pielinen. Teemon salattu poika on minä. Mä en pysy miettimään, että ei täällä ole kyllä ennen Pielistä, mutta se on jo minun postilaatikko. Siksi minun pitää itse jakkaa, että Teemo ei tule jakamaan ja se huomaa, että on Pielinen. Ja sitten rupeaa ihmetään, että kastakin totta on oikeasti enniminen äijä tällä kylällä. Joo, siitä. No niin, laitetaan Tapille. Onko se perstappi vai mikä, en tiedä. Ketvokka siinä, no niin. Onko vielä yhtään jakamatta? Ei. Eikö tuo väärä muuten? Miksi se nyt ei tartu? Eikö niin mulla on se hiiri edelleen paskana? Joo. Niin kun mä painan tämän mainosta, että hän ostaa, niin se tuplaklikkaa, se tiputtaa sen samalla välillä. Nyt tarvittaa myös mainokset kyllä tässä kyytiin, jos mä tulla liikun. Ei se kyllä lauantaina enää mainoksia kyllä oo. En mä tätä välttämättä tarvitse laittaa tänne sijaisin kyytiin varmuuden vuoksi. Sitten mennään äkkiä unille, jos puhelin osaa suuvestaan.
millä voisi tuosta kylältä tai tuota korjaamatta tulla ne keikat. No ei soi. Paskamevät saatana. Kustaa sitten oman sänky täyteen, niin... Täyteen niin kusta, joo. Selvä. Eikö vaan syömään? Mitä sitä söis? Mä teen nyt kahden välillä pitää valita. Silmät kiinni. Sekoitetaan hiiri. Tuosta. Onko siinä joku? Ei, mutta se on tässä makkaran kohdalla, joo. Makkarat molokki ja... Eikä et saata muuta kuin lähteä korjaamaan hakemaan se paskarekka pois. Olikohan mulla muuten vene täällä? Onhan se, mä voisin veneellä muuten mennä, mutta se on kyllä niin hidas. Mä tarvii venettä kuitenkin, en minäkään veneellä kyllä lähde. Mopolla on pakko mennä. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Mopo mä saan otettua takaisin myös siellä kyyvissä, niin se on helppo. Ana on päällä. Paljon se kello? 4, joo. Mä voisin samalla ajaa sen yhden kavun kautta ja tyhjentää tähän vielä se. Ja varmaan kun saavun kotiin, niin... Sitten niin pikakeikit on tullut. Pitäisikö tuo auto sammuttaa, mutta antaa olla päälle, se on ennenkään haitallut, vaikka se on päällä. Ja siinä on niinku mennyt bensaa, vaikka se on ollut päällä. Nyt olisi kyllä ollut se... Mainos on hyvä, kun mä pitänyt korjaamolle. Ja mä pyökkäisin sen korjaamollekin ne mainokset, että mä saan sitä rahaa vähän. Mennäpä takaisin. Näin. Laitetaan tuon tarakalle nuo. Elää, ja se kaatu tottakai. Aina tämä poo kaatuu. Miks et voi pysyä pystyssä itse? Tamperin PV. Nui, ne tippuu. Jos ne tippuu. Veikkaa, että ne tippuu matkalla, mutta ei voi mitään. Tienaan ehkä tässä rahaa, kun ajan korjaamalle tämän mopoon. Mutta se voisi samalla vilkaista kännykästä, että onko Saksan taas ottanut peliin. Ei olekaan ole mitään siihen viitteitä. Peli on... Toinen erä pelattu Suomen johtaja, niin 2-1. Kahden erän jälkeen. Voisi mun veikkaus jopa osuakin, mä veikkasin 2-1. Mutta vika erää, niin Saksa ottaa ainakin molarin pois. Jos etelä, niin muuten todennäköisesti se on joku 3-1. 2-2. Joku tämmönen. Mutta onpahan tiukka peli ainakin pääasia. Joo, mutta palataan tossa, kun mä pääsin tuonne korjaamalle. Voi saatana! Veti Turoa niinku tosta... Suoraan päin piti vaihtaa edes... Oikeesti etupäri voitille tuossa mopolla. Hyvä, että en kuollu. Te ettekin tietenkään nähnyt, kun mä nahtona, mutta niin. Ei töötänyt, ei mitään. Tuli yhtäkkiä, mä oli pakko väistää. Mä varmaan hipaisin tulla... Tulla niinku... Kytkimellä sitä... Mitä se auttoo. Ihan varmasti hipaisin tuolla jolle... Tuolla tangolla. On se jännä juttu, että niinku... Tällä kylällä on yksi tuommoinen sika, joka... Jota niinku kaikki evittää väistää ja kumartaa. Pitäis sekin viiä hengiltä saakin, jota niinku... Viiä se henki pois. Kaveen loppuun, niin Turokin niinku pistää jonnekin junaa alempaa. Minä en muuten saa sitä tappoa. Tuomio tos minä sen jotain junaa alle sille, että mä ite sitä niinku... Onks tää ennen tappanut, niin... Joo. Jos jotenkin satiimee tässä kohdassa tulee, kun se takaspäin. Mä nyt pannaan kaasua, niin... Se saattaa jää satiimeen, kun... Mä otan rekaa äkkiä. Ja oottamaan sen raitteen, ja jätän sen rekaan siihen, niin ehkä se saattaa toimia. Katsotaan, mitä käy sitten. Ja perillä ollaan. Aha. Näköjään tippunut majokset matkalla. No, minä arvasin, että tippuu matkalle. Oltu siitä, koska en tiedä mikä oli mopolla, mutta ajoin täysin, se koko ajan pomputti silleen tälleen se mopo. Mitä se yleensä siinä, siinä varmaan tippui kyyvistä sitten samalla, mutta joo, ei voi mitään. Ei, rauhoitu. Hyvi. Nyt sit on vähän kiire, että kerki Turokarat tosta meidän alta pois. Mennään siihen junaraiteille tsekkaamaan, tuleeko se hetken päästä. Jos ei näy, niin antaa sitten olla. Mutta ainakin se kaivo on saatava työksi tämä auto tuonne kylälle. Ei oo tuon Sampa iskäkät tullut, niin se ei oo kaivo täytty. Ei, ei lää tee tätä nyttein. Kohta se Turo menee tuosta ohi jo.
nää nyt alkoi tämä saatanan niinku menkkä tällä autolla. Tämä vuottaa niinku joka paikasta nyt tämä. Joo, nyt sitä paska suuttimeen tiivistävästi tulee verta koko ajan. Tällä on nyt tällä autolla kuukautiset. Noniin, ne loppu lyhyen. Tuossa tuo mopokin nyt hidastaa aika paljon tää autoa. Joo, se on kuollut miestä. Eli joo, tämä on rekka, mutta mä sanon tää autoksi kuitenkin. Vielä ei näy hyvää. Tuolla jo hyvillä vesillä, koska ollaan tässä tiellä. Voitko liikkua? Voitko sä liikkua? Ei voi olla näin laiska. Mopokyvissä, niin tämä ei jaksa kulkea tämä romu. Nyt tullaan turvamuute takana. Voi... Nyt pitäis päästä eestä tästä, että... Ei kyllä tarviiksi hidastaa kyllä. Joo, sillä se on hyvä. No niin. Jos nyt vaan tässä nähdään tuo junan tulevan, niin se jää alle. Ellei se pakita sitä, se kyllä saattaa pakittaa pois, kun mä parkkeeran sen, se niinku ruppee pakittelemaan ja pyörimään ympyrää. Nytkin se tonne niinku jään taakse hävisko auto. Varmaan ajoi tonne mehtaan tästä ja niinku jarrutti, kun mä olin tosiaan hidas. Ei nää enää aijaa, voihan voi. Kaasua. Kavisaario. Tässäkin varmaan karma iskemä ite jään sen alle. Ei näy tulla vieläkään sitä. Se varmaan nyt pukaastui hienosti. Mä kyllä tuossa silti ajattelin hetki, ainakin minuutin afkia. Nyt ei vaan junaa tule sillä välin tästä. Onko se nyt tuossa? Katsotaanpa, että se ei ole liian lähellä. Se saattaa niinku helposti imahtaa se. Ja paljon kaukana saattaa olla. Ei, nää on junaa. Nyt te laitetaan rööki. Mennään se alta siellä mun päälle. Joo, siihen kun jäät niin hyvää. Hei! Siinä pysyt, niin kaikki on hyvin. Nyt vaan sitten odotellaan. Junaan saapumista on mukaan sitä ei oo mennyt ihan äskettäin tästä. Ei nimittäin ainakaan vielä näy missään junaa tänne. Jääkö töötti pohjaa? No katsotaan, kun tämä juna saapuu, niin palataan sitten taas. No niin, vihdoin se saapuu. Oikeesti mä oon varmaan 5 minuuttia oottanut. Ihan niinku just tähän ajettiin, niin se juna on mennyt tuonne piiloon. Mä oon tässä maksimiajaa. Sieltä se saapuu, kohta Turossa Adeko maistaa tavallaan karman lain, koska se ei serkkupoikkaa väistänyt, kun se oli koska mä ajoin mopolla siinä. Johtan nyt nähdä, mutta mä oon kuitenkin se verran iso siinä. Mutta se ei nähnyt tämmöstä läskiä, niin se sitten maksaa hengellään tästä. Tämä on ensimmäinen niinku peräilmen sarjamurhaaja uhri. Ja okei, josta meidän toinen, sekin veittää ihan kylmäksi. Okei. Okay. Oletteko valmiito? Sieltä se saapuu. Meikä nyt mennä salta nyt pois, hei. Sinne lähti. Ei muuten lähti, kun se jäi tänne se äi. Se auto ainakin jäi tänne. Tuli varma, että tuo äijän jälkeen tulee ihan toiseen suuntaan. Se mato tuossa vilahti. Nyt mulle ei enää serkkua. Joo. Se on siinä. Mä vaan tuohon kuseen päälle. En yhtään kunnioita, mä vaan kuseen tähän päälle. Mitä se niin oli tommonen liikennehullu? Muin käykää tottelee liikennesääntöjä ja varsinkaan sukulaispoika ei väistä, kun sä jää mopolla tuolla. Siitä saitte. Ja siinä on niinku teillekin peli tulee uhkaus, että älkää hyppikö tämän äijän silmille. Tämä pielisen poikan kovaa muuten kostamaan. Eikö vaan sitten save ensimmäisen paskakaivolle nytten vasta. Se on 1200 sun vuokran verran sitä rahaa mulle. Tulee nimittäin aika tarpeeseen. Latoautoja pitäis myös ehtiä tässä samalla. Ketkä nyt ei tiedä, että vuote on saa joku 7,6 tonnia, niin saa ne osaat sieltä kaupalta. Niin, sen jälkeen alkaa suskin treffailu.
Ja muutenkin pitäisi sitten laittaa uusia osia satsumaan, että mä saan laitettua sen auton kuntoon, niin miksi mä haluan sen, se on hieno tuninkin auto. Siellähän se auto on ihan vakiormuu. Mä joku GT-vanteet sinne se koppa siellä. Täällä se kaivo taisi olla muuten. Mä oon jättänyt ihan täysiä tuo. Jarrupohjaa on tässäkin semmonen kuoppa taas ajettu. Ajettu kun on laitettu kuoppa. Mä olisin kyllä tossa viimekskin varmaan. Mulla tarvoi jollain trolleja nuo kuopat aina. Että niinku ei voi pelata tässä niinku ajat olevinaan läpi, se pitäisi niinku pakittaa, tai se on varmaan niin ajatellut se. Että jos pelaaja yrittää laiskasti oikkoa tuosta vaan läpi, niin saattaa jää sen kiinni. Noniin. Mitä oli pojalla mielessä? Minähän sen nyt kaivoo. Mä en ole varmaan, että sä menis avettamaan tonne vanhalle kämpälle tämän pelin, koska... Tuossa matkalla on pari latoautos Pafnia, missä voisi olla latoauto, niin... Varmaan sitten kämpille jään. Ihan saman sinne jää 99. Tai niinku sieltä saa vettaa peliä, ei sieltä tarvii nukkuakaan. Eihän mulla ole käsikaasu edes päällä. No noniin, lähtihän se sieltä. Ja kyllä se paskat immee myös. Paskat hoittaa, pielineen! Hyvä on semmonen mainos. Onko kutina karvaosastolla? Onko peräpukaamia perseissä? Kuutu sinäkin. Paskat hoittaa pielinen! Tyhjentämään paskakaivosi. Nyt numerosta 070707. Rajoitettuun kuukausihintaan. 50 markkaa kuukausi. No ei jaksa katsoa. Osta sinäkin. Siinä on niinku... Äijä oottamassa, minäkin tuossa oottelen. Oottelen ja oottelen ja oottelen, ja nuokin voit ottaa samalla juomista. No niin, ei tää tule tullut sitten matkalla janoa. Otahan sää kuustakin sitä samalle. Eli et maksa täyttä summaa, niin sinäkin menetät sen henkikulta siihen saman tien sen tuolille. Niin. Tuo semmoinen homma, että tämä pielisen poika ei kyllä niinku kenellekään sano sille leikillä tuota. Se on saman tien niinku ukasi tulille. Rahaa tänne, nyt ja heti. Röönki pois käistä. No niin, se oli siinä se on. Kiitoksia vaan, näkemiin. Nyt ei kannata sovitikä semmos matkalla, onko latoauto tässä minun paikalla, mitä mä olen, että sitä voisi olla yksi auto vielä paikalla. Joo, onpa nyt niinku... Ykskäsi ollu, ne rekko vähän meni paskaan, niinku aijia paskonut niinku... Hirmu saasi, että mun ei tullu rekkaaksi vettään tämän jälkeen. Niinku tässähän on niinku tuossa... On ojassa yksi paikka. Täällä toisella puolella yksi paikka, niinku tienristeystä. Niin se on monesti minun saveissa ainakin ollut semmoinen iso auto justiinsa. Ja se on sitten helppo ensi kerralla viiä oikeasti pois. Tosin sillä on kyllä lauantai. Nyt on periaatteessa, että se on... Viikonlopuksi ei saa kyllä ainakaan mitään palautettua sinne, ainakaan rahoja niitä. Joo. Näyttää sille, että ensimmäinen paikka ei anna meille mitään. Se oli tyhjä. Nyt sitten toka paikalle, joka ei ole niin varma. Sielläkin olisi ollut semmoinen auto. Katsotaan, katsotaan! No jossain ihan niinku tässä... Tässä näkyvä ei oo. Joo, ei tainnut olla tässäkään paikalla. No voi piru sentään nyt. Joo, ei oo. No yksi auto on siellä Teemun kaupalla, se on se helppoin, halvin paska. No vaan ne kahden saa rytky siellä. Ensi kerran kun lähdetään kun täältä pois, niin pitää tuossa tuota kautta mennä kahtoon ne spawnipaikat. Siellä saattaa olla niinku... Yli kolmikkiä tuota tien varrella saattaa helposti olla.
Sitten jännittää, jääkö juna alle, juna saattaa jäistoiksi tulla tuolta. En väistä, se väistää minua tänä päivänä. Ja tota tulla, ei näy. Ei näkynyt, joo. Ei mulla sitä enää muuta ollut. Kiitoksia katsojille. Laittakaa videolle yläpeukkua ja... Huomennakin tulee kyllä video sitten, että tämä on niinku... Sunnuntai-video, niin... No maanantainakin tulee video jo jonkunlainen pätkä kyllä. Niin palataan sitten. Hyvää kesälomaa vielä kaikille, ketkä olet lomalla on ja... Muille niin kyllä se loma koittaa sieltä. Se on niinku hei hei.